Oppitunti 1. Kesäleirin jännitystä. Olen niin innoissani kesäleiristä. Hän nukkuu mökissään muiden lasten kanssa. Se kuulostaa fantastiselta kokemukselta. Hän saa sieltä paljon uusia ystäviä. Täysin. Muistan kesäleiripäiväni, se oli niin hauskaa. Mitä aktiviteetteja odotat eniten? En malta odottaa nuotiotarinoita ja uimista järvessä. Nää on parhaita. Oliko sinulla suosikki nuotiotarina? Kyllä, kyse oli haamusta, joka kummitteli leirintäalueella. Oi, kuulostaa pelottavalta ja jännittävältä. Se todella oli. Toivon, että hän nauttii ajastaan ja luo upeita muistoja. Oppitunti 2. Hotellin palvelut. Monet näistä hotelleista tarjoavat täydellisen valikoiman palveluita ja viihdettä. Se kuulostaa upealta. Millaisista palveluista puhumme? Joissakin niistä on 4000 tai 5000 neliöjalkaa kylpylätilaa. Vau! Se on vaikuttavaa. Kylpylä kuulostaa täydelliseltä tavalta rentoutua. Lisäksi heillä on usein uima-altaita, kuntosaleja ja ravintoloita. Se on niin kätevää. Se tekee kaikesta nautinnollisempaa vieraille. Täsmälleen. Voit viettää upean loman poistumatta hotellista. Oletko yöpynyt sellaisissa hotelleissa aiemmin? Kyllä, ja se oli uskomaton kokemus. Haluan palata. Oppitunti 3. Leikkikenttä hauskaa. Koulun jälkeen pojat pelaavat yleensä leikkikentällä tai pelaavat pesäpalloa. Kuulostaa tosi hauskalta. Luuletko, että he nauttivat ajastaan ulkona? Täysin. Raitis ilma ja liikunta ovat hyviä lapsille. Heille on tärkeää, että heillä on aikaa leikkiä ja seurustella. Kyllä. Se auttaa heitä kehittämään ystävyyssuhteita ja ryhmätyötaitoja. Oletko koskaan liittynyt heidän seuraansa heidän peleinsä? Minulla on. Heidän kanssaan juokseminen on mahtavaa. Lyön vetoa, että on. Pelien pelaaminen pitää sinut nuorena. Ehdottomasti. Rakastan nähdä heidän jännityksensä pelaamisen aikana. Oppitunti 4. Muotivalinnat. Nuo asut näyttävät olevan epämukavia. Olen samaa mieltä. Muodin tulee aina olla hyvää oloa, ei vain hyvännäköistä. Täsmälleen. Haluan käyttää farkkujani, ne ovat aina mukavia ja tyylikkäitä. Farkut ovat klassisia. Ne sopivat melkein kaiken kanssa. Kyllä. Lisäksi voit pukea ne helposti ylös tai alas. Mikä on suosikkitapasi muotoilla farkut? Tykkään yhdistää ne yksinkertaisen teepaidan ja blazerin kanssa rennon ilmeen saamiseksi. Se kuulostaa hienolta. Tykkään käyttää niitä mukavan villapaidan kanssa. Viihtyysä on avain. Suunnitellaan uusien asujen ostosmatka. Oppitunti 5. Julkinen vastuu. Kukaan mies tai nainen ei koskaan hyötynyt julkisilla kustannuksilla tai julkisilla toimenpiteillä. Se on tärkeä pointti. Se kuvastaa vastuutamme yhteiskuntaa kohtaan.
Täysin. Jokaisen tulee vaikuttaa positiivisesti yhteisöön. Kyllä, ja on erittäin tärkeää varmistaa, että julkisia varoja käytetään viisaasti. Luuletko, että ihmiset ymmärtävät tämän periaatteen tärkeyden? Toivon niin. Se on välttämätöntä, jotta luottamus julkisiin instituutioihin säilyy. Täsmälleen. Avoimuus ja vastuullisuus ovat tärkeitä. Keskustellaan tavoista, joilla voimme kannustaa vastuulliseen kulutukseen yhteisössämme. Se on hieno idea. Voimme aloittaa keskustelun aiheesta. Oppitunti 6. Sisustuksen valinnat. Kun valitset sisustusta, on tärkeää etsiä sellainen, joka sopii huoneesi sisustukseen. Hyvä pointti. Haluan sen sulautuvan kauniisti nykyiseen tyyliini. Täsmälleen. Sen pitäisi tuntua yhtenäiseltä ja mukavalta. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä värejä tai teemoja? Ajattelen neutraalia palettia, jossa on joitain värejä. Se kuulostaa ihanalta. Rakastan, kuinka neutraalit voivat luoda rauhoittavan tunnelman. Kyllä. Ja värien lisääminen tuo tilaan eloa. Mennään yhdessä ostoksille. Autan mielelläni sinua löytämään täydelliset osat. Arvostaisin sitä. Ystävän kanssa on aina kiva koristella. Oppitunti 7. Maanjäristyskestävyys. Rakennusten on kestettävä voimakkaita maanjäristyksiä, etenkin Japanissa. Kyllä, se on ratkaisevan tärkeää alueen seismisen aktiivisuuden vuoksi. 2000-luvun alussa otettiin käyttöön monia innovaatioita. Millaisista innovaatioista puhumme? Insinöörit kehittivät uusia materiaaleja ja malleja parantaakseen vakautta. Se on vaikuttavaa. Turvallisuuden tulee aina olla etusijalla. Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka teknologia kehittyy turvallisuuden eteen. Haluaisin tietää lisää näistä teknisistä edistysaskeleista. Tutkitaan yhdessä, se on tärkeä aihe. Oppitunti 8. Uutispäivitykset. Hei, oletko seurannut viimeaikaisia uutisia? Kyllä, yritän pysyä ajan tasalla. Mikä kiinnitti huomiosi? Äskettäin käytiin laajaa keskustelua ympäristöpolitiikasta. Se on mielenkiintoista. Se on tärkeä aihe, joka koskettaa kaikkia. Täysin. Mielestäni meidän on ryhdyttävä toimiin nyt. Olen samaa mieltä. On tärkeää puolustaa kestäviä käytäntöjä. Keskustellaan siitä, mitä voimme tehdä näiden aloitteiden tukemiseksi. Kyllä. Jokainen pienikin ponnistus laskee muutoksen aikaansaamiseksi. Olen innoissani työstäni tapoja lisätä tietoisuutta yhdessä. Oppitunti 9. Leiriseikkailut. En ole vielä päättänyt, mutta ehkä aloitan keskustan tavaratalosta. Se kuulostaa suunnitelmalta. Mitä aiot ostaa kesäleirille? Tarvitsen retkeilyvarusteita, kuten makuupussin ja ehkä ulkopelejä. Ne ovat välttämättömiä. Oletko innostunut mökissä nukkumisesta? Ehdottomasti.
En malta odottaa, että pääsen kokemaan sen ystävien kanssa. Ja saat sieltä myös paljon uusia ystäviä. Toivon niin. Leiri on loistava tapa tavata ihmisiä. Täysin. Oletko käynyt kesäleirillä aiemmin? Ei, tämä on ensimmäinen kertani. Olen hieman hermostunut, mutta enimmäkseen innoissani. Oppitunti 10. Kadonneiden matkatavaroiden etsiminen. Kuinka kauan kadonneiden matkatavaroiden löytäminen yleensä kestää? Se voi kestää jopa 24 tuntia, mutta tarkistamme jatkuvasti päivityksiä. Se on hyvä tietää. Inhoaisin olla ilman tavaroitani liian kauan. Ymmärrän. Se on turhauttavaa, varsinkin jos saavut uuteen kaupunkiin. Täsmälleen. Onko sinulla vinkkejä pelkällä käsimatkatavaralla matkustamiseen? Kyllä. Pakkausvalo voi todella auttaa välttämään tämän tilanteen. Täytyy harjoitella sitä. Mikä on pakkausstrategiasi? Tykkään tehdä listaa ja pysyä monipuolisissa vaatteissa. Se kuulostaa fiksulta. Kokeilen sitä ehdottomasti ensi kerralla. Oppitunti 11. Ostosvaihtoehdot. Jos en löydä sitä tästä kaupasta, kysyn joltain, tietääkö hän, mistä muualta voi saada sellaisen. Se on hyvä idea. Joskus henkilökunta voi ohjata sinut oikeaan paikkaan. Täsmälleen. Lisäksi he saattavat tietää alennusmyynnistä tai alennuksista. Oletko katsonut myös verkkokaupoista? En vielä, mutta pitäisi. Verkkokauppa voi olla niin kätevää. Kyllä, ja sillä on usein laajempi valikoima kuin fyysisissä myymälöissä. Tutkin molempia vaihtoehtoja. Varasuunnitelma on hyvä olla. Ehdottomasti. Kerro minulle, jos tarvitset apua löytääksesi jotain. Arvostan sitä. Voisin ottaa sinut tähän tarjoukseen. Oppitunti 12. Viestinnän muutokset. Olen huomannut joitakin muutoksia viestinnässäsi viime aikoina. Ehdottomasti. Tunnen oloni itsevarmemmaksi, kun ilmaisen ajatukseni nyt. Se on upeaa. Mikä mielestäsi auttoi sinua kehittymään? Olen harjoitellut puhumista useammin, etenkin ryhmässä. Sillä on suuri ero. Harjoittelu on avain luottamuksen saamiseen. Kyllä. Yritän myös kuunnella enemmän, mikä auttaa minua vastaamaan paremmin. Se on loistava strategia. Hyvässä viestinnässä on kyse tasapainosta. Täsmälleen. Nyt tunnen olevani enemmän mukana keskusteluissa. Tuetaan jatkossakin toisiamme kommunikaatiotaidoissamme. Oppitunti 13. Illallisen jälkeiset aktiviteetit. Mitä teet yleensä päivällisen jälkeen? Rakastan paistamisruokien valmistamista, ne ovat nopeita ja herkullisia. Se kuulostaa hienolta. Nautin myös ruoanlaitosta, varsinkin kun se on helppoa. Kyllä. Sekoitus sopii erinomaisesti ylijääneiden vihannesten hyödyntämiseen. Mitä ainesosia haluat sisällyttää perunoihin? Yleensä syön paprikaa, porkkanaa ja parsakaalia.
Nää on hyviä valintoja. Tykkään lisätä tofua proteiiniksi. Täysin. Siitä saa monipuolisen aterian. Pidetään pian iltapala yhdessä. Oppitunti 14. Tarvikkeiden ostaminen. Onko sinulla mielessäsi asusteita Mekon kanssa? Kyllä, ajattelen joitain yksinkertaisia korvakoruja ja mukavaa kytkintä. Se kuulostaa ihanalta. Asusteet voivat todella parantaa asua. Täsmälleen. Haluan, että kaikki sopii täydellisesti yhteen. Oletko jo miettinyt kenkiäsi? Harkitsen tyylikkäitä asuntoja. Mukavuus on minulle tärkeintä. Se on fiksu valinta. Haluat nauttia ajasta ilman epämukavuutta. Kyllä. Katsotaanpa yhdessä joitain kauppoja löytääksesi täydelliset kappaleet. Haluaisin sen. Asusteiden ostaminen on aina hauskaa. Oppitunti 15. Kielten oppimisvinkkejä. Sinun pitäisi yrittää oppia joitain peruslauseita heidän kielellään. Se on hyvä idea. Se osoittaa kunnioitusta heidän kulttuuriaan kohtaan. Täsmälleen. Muita vinkkejä, joita suosittelisit? Se voi myös auttaa murtamaan jään tavattaessa uusia ihmisiä. Kyllä, elokuvien tai ohjelmien katseleminen tällä kielellä voi myös olla hyödyllistä. Se kuulostaa hauskalta. Se tekee oppimisesta kiinnostavampaa. Lisäksi opit ääntämisen ja slangin luonnollisesti. Aion ehdottomasti kokeilla sitä. Viihteen kautta oppiminen on hienoa. Suunnitellaan elokuvailta ulkomaisten elokuvien kanssa. Oppitunti 16. Unelmoi rannoista. Haluaisin joskus käydä trooppisella rannalla. Entä sinä? Se kuulostaa hienolta. Olen kuullut, että Havaiji on kaunis. Kyllä, olen kuullut upeita asioita siellä olevista rannoista. Auringonlaskujen ja maisemien on oltava henkeä salpaavia. He todella ovat. Haluaisin kokeilla snorklausta ja surffausta. Nuo aktiviteetit kuulostavat jännittäviltä. Haluaisin liittyä joukkoosi. Aloitetaan unelmalomamme suunnittelu. Kyllä. Voimme yhdessä tutkia parhaita rantoja ja aktiviteetteja. En malta odottaa. Siitä tulee muistettava seikkailu. Oppitunti 17. Puutarhasuunnittelun valinnat. Jotkut ihmiset tuntevat syyllisyyttä tai tietämättömyyttään luonnollisista mieltymyksistään perinteisempään pieneen puutarhaan. Se on mielenkiintoista. Miksi luulet niin? Luulen, että se johtuu siitä, että he tuntevat paineita seurata trendejä vaistojensa sijaan. Tuossa on järkeä. On tärkeää luoda tila, joka tuntuu henkilökohtaiselta. Täsmälleen. Puutarhan tulee heijastaa makuasi ja tyyliäsi. Oletko miettinyt, mitä haluat puutarhaasi? Haluaisin yhdistelmän kukkia ja mukavia istumapaikkoja. Se kuulostaa ihanalta. Mietitään ideoita yhdessä. Arvostaisin sitä. Se auttaa minua luomaan unelmapuutarhani. Oppitunti 18. Turvallisuusnäkökohdat. Se voi olla hankalaa, mutta se on välttämätöntä kaikkien turvallisuuden vuoksi. Täysin.
Mihin tarkalleen viittaat? Tarkoitan sitä, että kaikkia menettelyjä noudatetaan tapahtumia suunniteltaessa. Se on hieno pointti. Turvallisuuden tulee aina olla etusijalla. Tulostitko muistilistasi tapahtuman valmistelua varten? En vielä, mutta aion kyllä. Tarkistuslista auttaa pitämään kaiken järjestyksessä. Kyllä. Yksityiskohdat on helppo sivuuttaa ilman niitä. Käydään tarkistuslista läpi yhdessä varmistaaksemme, että katamme kaiken. Se kuulostaa suunnitelmalta. Ryhmätyö helpottaa. Oppitunti 19. Perinteisten ruokien tutkiminen. Rakastan kokeilla perinteisiä ruokia toisesta maasta matkustaessani. Kyllä, minä myös. Paikallisen keittiön kokemisessa on jotain erityistä. Täsmälleen. Se antaa sinulle makua kulttuurista ja perinnöstä. Mikä on paras perinteinen ruokalaji, jota olet tähän mennessä kokeillut? Luulen, että se oli paella Espanjassa, se oli niin maukasta ja tuoretta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina halunnut kokeilla aitoa ramenia Japanissa. Sinun pitäisi ehdottomasti. Jokainen kulho kertoo oman tarinansa. Teen listan ruokia, joita haluan kokeilla seuraavalla matkallani. Hieno idea. Ruoan tutkiminen on yksi matkustamisen parhaista osista. Oppitunti 20. Kanoottihaasteet. Edes suuret kanootit eivät olleet tarpeeksi suuria vehnälähetykseen mahtumaan. Se on yllättävää. Mikä teki tavaroiden kuljettamisesta niin vaikeaa? Koskien ja vesiputousten vuoksi tavaroita ei useinkaan voitu siirtää helposti. Voin kuvitella. Luonto voi olla suuri este liikenteelle. Kyllä, se vaati innovatiivisia ratkaisuja asioiden hoitamiseen. Löysivätkö he koskaan tehokkaita tapoja voittaa nämä haasteet? He tekivät. Tekniikan kehitys auttoi kuljetusta ajan myötä. Se on kiehtovaa. Historialliset haasteet johtavat usein suuriin edistysaskeliin. Täsmälleen. Näistä tarinoista oppiminen herättää historian eloon. Oppitunti 20. Ateriasuunnittelu. Hei, oletko tehnyt viikoittaisen ateriasuunnitelmasi? Ei vielä. Vielä mietin, mitä tekisin. Se on ymmärrettävää. Joskus voi olla vaikea päättää. Kyllä. Haluan sisältää terveellisiä vaihtoehtoja, mutta myös pitää sen mielenkiintoisena. Ehkä voisit kokeilla uusia reseptejä piristääksesi asioita. Se on hieno idea. Voisin etsiä hauskoja ruokia netistä. Täysin. Ruoanlaitto voi olla hauska seikkailu. Vaihdetaan reseptejä, kunhan saan suunnitelmani valmiiksi. Haluaisin sen. Ruokaideoita on aina mukava jakaa. Oppitunti 22. Korvausongelmat. Valvonta on niin tiukkaa, ettei korvauksia ole saatavilla. Se kuulostaa turhauttavalta. Mikä on syy siihen? Se on oikeudenmukaisuuden säilyttäminen ja resurssien väärinkäytön välttäminen. Ymmärrän, mutta se voi olla vaikeaa niille, joita se koskee. Täsmälleen.
Voitteko ehdottaa vaihtoehtoja, joita voisimme harkita? Ehkä voisimme tutkia yhteisön tukivaihtoehtoja sitä tarvitseville. Se on hieno idea. Yhteisöaloitteilla voi olla suuri merkitys. Kyllä. Mietitään yhdessä tapoja auttaa. Odotan sitä innolla. Yhdessä tekemällä voi saada hyviä tuloksia. Oppitunti 23. Sisäpuutarhanhoito. Olen miettinyt sisäpuutarhan rakentamista kotiini. Kuulostaa ihanalta idealta. Mikä inspiroi sinua aloittamaan? Haluan tuoda vehreyttä sisätiloihin ja nauttia tuoreista yrteistä ruoanlaittoon. Tuoreet yrtit kuulostaa hyvältä. Mitä kasveja sinulla on mielessä? Ajattelen basilikaa, minttua ja ehkä joitain pieniä kukkia värinä. Ne ovat loistavia valintoja. Tiedätkö, mistä ostaa kasveja? Aion käydä viikonloppuna paikallisessa päiväkodissa. Se on täydellinen suunnitelma. Mennään yhdessä, autan sinua mielelläni valinnassa. Arvostaisin sitä. Tulee olemaan hauskaa käydä yhdessä ostamassa kasveja. Oppitunti 24. Liikennehistoria. Monet ihmiset asuvat kaupungin ulkopuolella ja ajavat takaisin töihin 1920-luvulta lähtien. Se on mielenkiintoista. Mikä mielestäsi sai aikaan tämän trendin? Uskon, että se johtui pääasiassa edullisemman asumisen tarpeesta. Tuossa on järkeä. Lisää tilaa houkuttelee perheitä. Kyllä, mutta se lisäsi myös liikenneruuhkia kaupungissa. Totta. Julkinen liikenne voisi auttaa lievittämään tätä. Täsmälleen. Oletko nähnyt julkisen liikenteen kehitystä? Kuulin, että he aikovat laajentaa metrolinjoja pian. Se olisi hienoa. On tärkeää parantaa saavutettavuutta. Oppitunti 25. Viikoittaisen aterian valmistelu. Hei, oletko tehnyt viikoittaisen ateriasuunnitelmasi jo? Ei vielä. Mietin vielä, mitä tekisin tälle viikolle. Se on täysin ymmärrettävää. Se voi olla hieman ylivoimaista. Kyllä. Haluan sisältää terveellisiä vaihtoehtoja, mutta myös pitää sen mielenkiintoisena. Ehkä voisimme kokeilla uusia reseptejä yhdessä tällä viikolla. Se kuulostaa hienolta. Yhdessä ruoanlaitto tekee siitä aina hauskempaa. Täysin. Jaetaan ideoita ja katsotaan, mistä me molemmat pidämme. Haluaisin sen. On aina innostavaa tehdä ruokaa jonkun muun kanssa. Tehdään siitä pian kokkailuilta. Oppitunti 26. Käytäntöjen rajoitukset. Se on valitettavaa, mutta korvausta ei ole saatavilla tiukan valvonnan vuoksi. Se kuulostaa turhauttavalta. Mikä on tämän päätöksen perustelu? Sen tarkoituksena on varmistaa oikeudenmukaisuus ja välttää resurssien väärinkäyttö. Ymmärrän, mutta se voi olla vaikeaa niille, joita se koskee. Täsmälleen. Voitko ehdottaa vaihtoehtoja, jotka voisivat auttaa? Ehkä voisimme tutkia yhteisön tukialoitteita. Se on hieno idea. Yhteisön toimilla voi todella olla vaikutusta.
Kyllä. Mietitään tapoja, joilla voimme tukea apua tarvitsevia. Olen innoissani voidessani työstää tätä yhdessä. Oppitunti 27. Majestic Tigers. Tiikerit olivat yhtä suuria ja vahvoja, keltaisilla ja mustilla raidoilla. Se kuulostaa uskomattomalta. Tiikerit ovat niin majesteettisia olentoja. He todella ovat. Heidän voimansa ja armonsa on kiehtovaa katsottavaa. Oletko koskaan nähnyt sellaista henkilökohtaisesti? Kyllä, näin sellaisen luonnonsuojelualueella, ja se oli henkeä salpaava. Voin vain kuvitella. Niiden katseleminen läheltä on varmasti ollut mahtavaa. Se todella oli. Tunsin syvää arvostusta luontoa kohtaan. Suunnitellaan yhdessä vierailu luonnonsuojelualueeseen. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Lähden mielelläni kanssasi. Oppitunti 28. Maanomistuksen muutokset. Sen maan omistivat muutamat varakkaat maanomistajat. Todella. Mitä tapahtui muuttaakseen tilanteen? Vuokranantajat päättivät, että he voisivat ansaita enemmän rahaa maasta sen sijaan. Se on mielenkiintoista. Kehittelivätkö he sen jotain erityistä varten? Kyllä, he muuttivat siitä luksusasuntoja ja liiketiloja. Vau! Se on suuri muutos perinteisestä maankäytöstä. Täsmälleen. Se muutti yhteisön dynamiikkaa merkittävästi. Haluaisin tietää lisää siitä, miten nämä muutokset vaikuttavat paikallisiin asukkaisiin. Tutkitaan tätä aihetta yhdessä. On tärkeää ymmärtää tämä kehitys. Oppitunti 29. Yhteisön tuki. Sairaalat ja sairaat lapset luottavat usein yhteisön tukeen. Kyllä, ympäristöhuolet ja yhteisön yhteensovittaminen apurahoilla ovat elintärkeitä. On hienoa nähdä yhteisöjen kokoontuvan yhteen näin tärkeiden siiden puolesta. Täysin. Jokainen pienikin ponnistus on merkityksellinen muutoksen aikaansaamiseksi. Oletko koskaan osallistunut johonkin yhteisön tiedotusohjelmaan? Kyllä, olen toiminut vapaaehtoisena paikallisissa sairaaloissa ja se oli erittäin palkitsevaa. Se kuulostaa täyttävältä. Haluaisin liittyä kanssasi johonkin sellaiseen. Etsitään yhdessä tulevia tapahtumia, joihin voimme osallistua. Olen innoissani saadessani olla mukana ja auttaa. Oppitunti 30. Matkan valmistelu. Muista myös tarkistaa viisumivaatimukset. Tietenkin. Teen tarkistuslistan pysyäkseni järjestyksessä. Se on fiksu liike. Kun kaikki on kunnossa, matkustaminen ei stressaa. Kyllä, ja se auttaa välttämään viime hetken yllätyksiä. Oletko aiemmin matkustanut kansainvälisesti? Kyllä, minulla on. Ennakkoon valmistautuminen auttoi minua todella nauttimaan kokemuksesta. Voin kuvitella. Suunnitellaan seuraava matkamme yhdessä. Haluaisin sen. Yhdessä suunnittelu tekee siitä vielä hauskempaa. Täysin. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin paikkoihin kanssasi. Oppitunti 31. Välitunnit. Englannin tunnilla opimme paljon ennen välituntia.
Kyllä. Tauon aikana tytöt hyppäävät tai kävelevät leikkikentän ympärillä. Muistan kuinka jännittävää oli pelata pelejä ystävien kanssa tauon aikana. Minä myös. Se oli hieno tauko opiskelusta. Oliko sinulla suosikkipeliä, jota pidit pelaamisesta? Kyllä, rakastin tagin pelaamista, se oli aina niin hauskaa. Tag oli klassikko. Nautin myös jalkapallon pelaamisesta ystävieni kanssa. Ne olivat parhaita aikoja. Tuntui mahtavalta olla aktiivinen ja huoleton. Muistetaanpa koulupäiviämme useammin, se tuo mukavia muistoja mieleen. Oppitunti 32. Tuotemerkkien suositukset. Hyvä idea. Heidän suosituksensa parantaisivat brändikuvaamme merkittävästi. Täysin. Yhteistyö vaikuttajien kanssa voi tavoittaa laajemman yleisön. Kyllä, ja se lisää myös tuotteidemme uskottavuutta. Oletko tunnistanut mahdollisia vaikuttajia kumppanin kanssa? Minulla on muutama mielessä, ne sopivat hyvin brändiarvoihimme. Se on hienoa. On tärkeää valita kuvallemme oikea istuvuus. Kyllä. Aidot kumppanuudet resonoivat paremmin kuluttajien keskuudessa. Tehdään ehdotus lähestyäksemme heitä ideoiden kanssa. Ehdottomasti. Olen innoissani nähdessäni, kuinka tämä voi parantaa brändiämme. Oppitunti 33. Laaja yhteistyö. On olennaista, että tämä ajatus tehdään mahdollisimman laajalta pohjalta. Olen samaa mieltä. Sen tulisi sisältää kaikki osapuolet erilaisten näkökulmien varmistamiseksi. Täsmälleen. Yhteistyö voi johtaa parempiin ratkaisuihin. Oletko miettinyt, kenen pitäisi olla mukana tässä keskustelussa? Kyllä, mielestäni meidän pitäisi kutsua edustajia eri aloilta. Se on fiksu idea. Erilaiset näkökulmat voivat rikastuttaa keskustelua. Tehdään luettelo mahdollisista osallistujista, joihin voit ottaa yhteyttä. Hienoa. Odotan innolla, miten nämä keskustelut etenevät. Minä myös. Yhdessä voimme ratkaista ongelmat tehokkaasti. Oppitunti 34. Hautajaisten suunnittelu. Monet ihmiset suunnittelevat oman hautajaispalvelunsa ennen kuolemaansa. Se on harkittu lähestymistapa. Se voi auttaa lievittämään läheisten stressiä. Täsmälleen. Sen avulla he voivat valita, miten he haluavat tulla muistetuksi. Uskon, että tällaisten aiheiden pohtiminen vaatii paljon rohkeutta. Kyllä, mutta se voi myös olla lohdullinen tapa varmistaa, että heidän toiveensa täyttyvät. Olen samaa mieltä. Yleensä palvelusta yritetään tehdä elämäänsä sopiva. Se on kaunis tapa kunnioittaa heidän perintöään ja juhlia heidän elämäänsä. Täysin. Tästä aiheesta pitäisi keskustella avoimemmin. Kyllä. Näiden valintojen ymmärtäminen voi auttaa perheitä vaikeina aikoina. Oppitunti 35. Historiallinen merkitys. Museo esittelee kaupungin historiaa ja esittelee esineitä eri aikakausilta. Se kuulostaa kiehtovalta. Rakastan paikallishistorian oppimista.
Kyllä. Se auttaa meitä ymmärtämään, kuinka menneisyys muokkaa nykyisyyttämme. Oletko käynyt museossa äskettäin? Minä tein. Heillä oli erityinen näyttely kaupungin perustamisesta. Se on mielenkiintoista. Sellaiset näyttelyt todella herättävät historiaa eloon. Olen samaa mieltä. On mahtavaa nähdä esineitä läheltä. Suunnitellaan yhdessä vierailu. Haluaisin tutkia sitä kanssasi. Täysin. On hauskaa jakaa ajatuksemme näyttelyistä.